niin, kiitos haasteesta Toni Mäenpää. Erityiskiitos siitä, että aikataulutit tämän niin, että nyt on sunnuntai, eli välittäjän päivä on täysi, sen perään pitää tehdä vielä jotain tällaista. Haasteen tarkoitus on jakaa tietoisuutta ALSista, eli sivulta als.org saa lisää tietoa. Pojat, tulkaas paikoille. Lukemaan sen jälkeen vasta. No niin, pojat, ne nauttii tästä. Ja mä haastan nuorissaan tulevaisuus, eli mä haastan tyttäreni Demin, kummipoikani Laurin ja poikani Danielin. Eli kiitos vielä.